Kartsan käännöskymppi. Ei oo kaikki paret pellille. Velikullas pääsee. Velikullas pääsetään hämmen. Jaha, taas mennyt. Taas mennyt. Täällä taas. Sorvit ääri. Mitäs äijät? Eikä tässä töistä 5 minuuttia sitten ja töistä tultiin töiden tekkoon, sanotaanko näin. Noniin. Mulla oli itsellä rokulit päällä. Jaha. As usual. Pekkanen. Kyllä. Joo. Se on tärkeä huilata teidän. Mitä Kartsan? Ei. Ajattelin, että tuli showmiehiä vähän jututtaa, että miten. Niin, jos sen verran käytöskymppi on muutaman kierroksen on vejetty ja nyt sitten katsotaan miten äijille lähtee tämä. Äijille lähtee tämä. Ketäs täällä on? Ronkaisen Anssi on tuttu tietenkin dokumentista. Ja Hena on pyörinyt tässä, eli Lehtosaari Henri. Tämän kauan. Ja kerropa Henri sinä vaikka ensin, että mistä olet ajautunut AIK:lle ja miksi? Joo, no juniorivuotta tosiaan lähti, pakko laittaa tämän päähän, että ei kapteeni Dalain ihan suutunut. Joo. Tosiaan 97-98 vuonna aloitettiin kiekkoketjussa. Joo. Otetaan logo oikein. Joo, sieltä lähti. Joo, ja sitten Laaserin juniorimyllyn kautta pikkupiipahus tuolla Kuopiossa ja sitten pelattiin kiekkokarhuissa 2 kautta ja sitten vähän operoitiin miestä polvia ja olkapäätä ja Joo. sitten 1 vuosi, tai itse asiassa 2 vuotta kiekkolaserissa ja sieltä tänne. Joo, kyllä. Naputakko vähän isommista mailla, niin se kun... Samaa hommaa kuin Kyllä. Miespalvaa. Oliko sun historia niin lyhykäisyydessään? Se oli siinä. No niin, entäs Anssi sitten? Kuusmusta lähtöisin ja vehästi Kärpäsen Kärpän raatoja ja sitten Ahmojen raatoja ja sitten Raahekoulussa kausi ja sitten sieltä tuonne kiekkokarhuihin ja sen jälkeen niin AIK. Joo. Ja täällä nyt ollaan. Täällä nyt on Okei. Kala. No niin, mä heitän vähän testiä teille nyt tässä pikkutehtäviä. Ensimmäinen, no itse asiassa kysymys niin Henalle, että jos jonkun joukkuekaverin kanssa jumittuisit hissiin, niin kuka olisi semmonen kaveri, kenen kanssa et ikinä haluaisi jumittua ja miksi? Ei se ole suuri. Ei kyllä, suosikin se olla ihan hauskaa juttua. Tämä aika paha kysymys, mutta ensimmäisenä mulla tuo Nivalan tykki tulee mieleen. Savelan temppu. Joo. Temppu Teemu. Temppu Teemu. Siellä olisi tullut monennäköistä temppua, mä en ehkä haluaisi niitä nähdä. Okei. Elikkä Savella sai piste. Entäs Rons? Menneen kanssa Valasonne täältä ehdoton pisteen. Niinkö? Sitten ei kyllä tullut muuta mieleen. Ei. Joo. Vaikka hauska mies onkin, mutta siellä ei olisi varmaan hauskaa. Selvä. Tänään Teikan kanssa ei kyllä ehkä. Joo. No niin, sitten seuraava tehtävä, niin keksikää toisille lempinimet. Anssi keksi ensin Henan. Kyllä se on se Nick Nolte. Voi käydä Googlesta katsoa kuvan hausta. Joo. Vuotta 93 maailman seksikään mies. Kyllä. Ja sitten Mänkälän Team Brad Pitt. Selvä. Kuulostaa... Nämä otetaan pidemmän vasta. Aivan varmasti. Entäs sitten? No, ensimmäisenä mulla tulisi mieleen niin Good Iron Prince. Joo. Itsekin kuitenkin tulevana Good Iron miehenä. Joo. Niin se. Tätä on pakko mainostaa. Niin. Myös Joo. lenkkeri vielä joskus taas. Kyllä. Joo, ja kaikille 2 katsojalle tiedoksi, että Good Air on Anssin työpaikka. Seuraava tehtävä, niin imitoida tai miimata tai matkia jotakin joukkuekaveria ja sitten toinen arvaa, että kenestä on kyse, niin Anssipa vaikka aloittaa. No niin. Ui. Uutta se ihan
Legenda, ihan legenda. Kävin kesällä hokipeessä koko päivä. Oli Joo, siis se on selvä. Mikko Taurian. ihan legenda. Märtsän kalat. Selvä. Sitten Hena. Joo, mä tuossa mietin, että onkohan mä uuden jälkeen, niin onkohan mä kokoonpanossa vai putkassa? Tää on hänen. No. Niin vaan tyyppi. Niin vaan tykki. Eli Savelanteen. Savelanteen. Selvä. 3 parasta asiaa AIK:sta. Tää mun aloitteena toi yksi aika tärkeä, mutta Sano ensimmäinen, mä sanon toisen. mä sanon 8 käytöskin. Aha. Kala ajattelee aika lailla samalla lailla. Ite olisin vetäissyt tuohon ekana tommosen mediapuoleen, että miten tää Joo, mediapuoli pyörii kyllä. laittaa mediapuoli. Mediapuoli, joo, se on meidänkin kyllä. Joo, pankaa pojat tilinumero sitten tämän haastattelun jälkeen. Joo. Selvä. Entäs sitten tuleeko muuta? No, Kyllä mä laitetaan se joukkuehenki voisi olla. joukkuehenki kautta yhteisöllisyys, että Joo. kumminkin Muutkin puhaltaa samaan hiileen kalat. Niin. Joo, Että kyllä. Tämmöistä suoraan hallille suuri osa tulee, että pitkää päivää joutuu kaikki painamaan. Vaikka meille hyvin täälläkin maksetaan, niin Niin. kyllä ne asiatkin hoitaa sitten hyvin. Niin. Onhan tämä niinku mukava paikka. Joo, Kaikki tosissaan, mutta ei tosissaan. joo. Nyt kun ne kolmessa lähtee. Käydään kolmanneksi vielä keksitään. Mennään noin. Mennään noin. Mennään noin. Selvä, olihan tossa jo. Monennäköistä. Niin. Yes. Sitten semmonen kysymys tähän väliin vielä, että kun te pelaatte AIK:ssa ja olette kuitenkin kohtuun näkyviä hahmoja ja melko kuuluisitte aika ajoin joudutte sitten mimmareitakin jakeleen, niin Kyllä. kuin monesti ja missä tilanteessa käytätte sitä legendaarista lausetta, että eikö sä tiedä kuka mä oon? Ei ole kyllä tarttunut käyttää. Kylläkään on tiennyt kaikki. Joo, Mulla on vähän sama homma, mutta kyllä mä ajattelin tuon nyt sulta lainata niin Levin reissulle sitten. joo, Tai ulkomaille ihan mihin me nyt päätöreissulle mennään. joo. Se olisi Selvä. tarvii käyttää. Niin, ei sitä kyllä todennäköisesti tarvitse. Se on hyvä olla takaisin. Selvä. Tuosta viikonlopusta sillä lailla vielä pikkusen käydään läpi, että nythän on jyväskyläläisiä pelkästään vastasta ja ensin on Riemu täällä kotona, eli huomenna lauantaina. Sitten sunnuntaina on D-kiekko Jyväskylässä. Niin kumpaa arvelette, että lauantaina soitetaan täällä Limingan jäähallissa joululaulua Riemun kellot soi vai kulkuset Riemul helkkäilee? Pakko kai sanoa jälkimmäinen lähteä sanomaan tähän. Eikä se ole kuin yksi vaihtoehto. Joo. Onko se sama biisi? Jälkimmäinen on aina vaihtoehto. Kalat. Elikkä jos joskus kulkuset helkkäilee, niin huomenna. Kyllä. Joo. Ja nimenomaan Riemul. Totta. Kyllä. Ei se kauppi, jos sakkeja peleissä. Ei niin joo, voi porkkele. Sen kanssa joutuu taas nyrkkihippasen. Oo. Joo. Onko Mä semmonen... oon valmis tuottaa. Semmonen- Eero Kauppi, jos katsot tätä videota, niin Niin on. koko ilta tulee. Herkässä on. Oo. Joo. Selvä. Entäs sitten sunnuntaina D-kiekko? Ei olla vielä mietitty sinne asti. Ei oo sinne asti niin. Mennään päivä kerrallaan. Joo. Mutta tiedätte kuitenkin, että se pelaa samassa sarjassa. Joo. No niin. Joo. Olihan me Ja jääkiekko. Niin. Eikö sarja avaa sun teikkiä? Oli. Oli, ja Lemingassa. Reenimatsikin pelattiin tuosta. Niin, Joo. Kyllä. Mut sitä kohti. Kyllä. Joo. Olisiko se nyt aika lähteä jo jäälle? Laitetaan limppua vinkille. Ei ole mitään muuta. Ei mulla tässä oo. Kiitos. Näillä mennään. Kalat on suorittanut tehtävän. Kiitos. Kiitos. Yes. Palataan. Moro. Moro. Kartsan käännöskylppi. Täysillä sisään, lanssilla ulos.